Shortcut on älypuhelinsovellus, joka nimensä mukaisesti yhdistää sinut ketterästi painetusta lehdestä internettiin. Shortcutilla löydät juttuun liittyviä kiinnostavia linkkejä, videoita ja kuvagallerioita. Ei enää turhaa näppäilyä tai Google-hakuja. Kuvaa vain lehden sivu ja Shortcutin kuvatunnistusohjelma yhdistää sinut suoraan mobiilin lisäsisältöön. Voit helposti säästää lempiartikkelisi, tekstata tai mailata artikkelit itsellesi tai ystävillesi ja jakaa niitä Facebookissa ja Twitterissä. Shortcut-sovellus ei lähetä sinulle mainontaa, mutta pääset niin halutessasi tutustumaan mainostajien tarjouksiin ja etuihin. Shortcut toimii jo 10 lehdissä Suomessa ja sen käyttö lisääntyy koko ajan. Tunnistat lisäsisällön Shortcut-ikonista. Lataa Shortcut älypuhelimeesi sovelluskaupastasi.